Moikka moi! Hei, tänään mä ajattelin jutella lyhyesti mun tämän hetken suurimmasta haasteesta. Ja se on semmoinen, mikä linkittyy hyvin moneen tekemiseen ja minkä ratkomisen mä uskon auttavan markkinointia ja sitten sen potentiaalisen asiakkaan puhuttelua tosi paljon. Ja siis sehän on kohdeyleisön kautta kohdeasiakkaan kautta ihanneasiakkaan, miksi sitä haluaa kutsua, niin sen määrittäminen, tai ehkä ihan jopa tommosen asiakaspersoonan määrittäminen. Mä oon pitkään miettinyt sitä, että miten mä lähtisin määrittelemään mun kohdeyleisöä, ja siis nimenomaan sitä tarpeeksi spesifiä kohdeyleisöä. Ja mä oon pähkäillyt tämän asian kanssa tosiaan jonkun aikaa, ja netissä tutkiskelun myötä mä oon huomannut, että tää taitaa olla aika yleinen päänvaiva monillekin yrittäjyysmatkansa alkutaipaleella oleville. Monesti siitä omasta tuotteesta tai palvelusta ajattelee, että tämähän voi sopia tosi monille, ja siksi on tosi vaikea lähteä määrittelemään sitä tarpeeksi spesifioitua kohdeasiakasta. Esimerkiksi mun korvakorujen kohdalla mulla on just haasteena se, että kelle mä tätä nyt nimenomaan markkinoin, ja kuka on just se tietty kohdeasiakas, missä ikähaarukassa se pyörii, mitä se tekee esimerkiksi työkseen vai opiskeleeko vielä, minkälaista elämää elää, mitä haluaa elämältään, minkälaisia haaveita sillä on. Ja sitten yksi tärkeä kysymys, että mikä ongelma sillä on, mihin mun sulkakorvakorut tarjoaa vastauksen. Ja mä tiedän, että sit kun mä oon saanut tämän määriteltyä itselleni kristallin kirkkaaksi, niin mun markkinointi ja ylipäänsä kaikki viestiminen helpottuu huomattavasti. Ja mun pitäisi jotenkin saada takoa itselleni päähän sen, että vaikka mulla olisi yksi tietty kohdeasiakas, jolle mä niin ajatuksenomaisesti viestin, niin se ei kuitenkaan sulje pois niitä muita mahdollisia asiakkaita. Mutta viesti on kuitenkin silloin vahvempi ja se iskee kaikista koviten sit siihen ihanen asiakkaaseen. Ja siis sitähän mä haluan. Eli tämä olisi pelkästään niinku win-win-tilanne, mutta silti jostain syystä se tuntuu kauhean vaikealta. Ja mä oon päässyt tässä mun pähkäilyssä jo aika pitkälle. Ja nämä on sellaisia asioita, mitä mä oon pähkäillyt ihan mun myös päivätyössäkin. Mutta vitsi miten vaikeeta se on, kun näitä asioita katsoo niin läheltä. Mä oon niin syvällä tässä, että mä katson sitä niin läheltä. Että nyt mä oon koittanut ottaa vähän askelta taaksepäin ja katsoa tätä mun korvakorubisnestä vähän kauempaa. Nyt lähitulevaisuuden tavoitteena mulla on se, että mä kirjaan kunnolla ylös sen, että minkälainen tämä mun kohdeasiakas on. Ja ehkä mä määrittelen jopa asiakaspersonan. Ja joo, mä tiedän, että kaikista parasta olisi tehdä ihan tutkittuun tietoon pohjautuen, mutta mulla ei tällä hetkellä ole sellaista käsillä, niin tehdään sillä tiedolla, mitä on. Ja totta kai mä aion tonkin kuitenkin netistä paljon lisää tietoa, että mä pääsisin ehkä mahdollisesti käsiksi muihin korvakorubisneksen kohdeasiakastietoihin tai muihin vastaaviin, ja mä pystyisin peilata tätä mun omaa käsitystä johonkin ulkopuoliseen tietoon. Ja sitten tämä mun kohdeasiakas ei määrittäydy pelkästään mun omiin oletuksiin pohjautuen. Ja niin kuin mä tässä sanoin, niin mulla alkaa olla jonkinlaista haisua, minkälainen tämä mun kohdeasiakas on, mutta mä en aio tässä lähteä vielä avaamaan sitä. Mä nimittäin ajattelin tehdä siitä ihan oman videonsa, kun mä oon päässyt pureutumaan tähän vielä paremmin. Ja ehkä mä enemmänkin toivon, että tämä video toimisi semmoisena keskustelun avauksena tälle aiheelle. Et jos tämä resonoi sussa tämä aihe, niin kirjoittele mulle kommenttikenttään, mitä sä ajattelet kohdeasiakkaista ja miten sä oot sen ratkaissut ja miten sä oot ne määritellyt sun bisnekselle. Ja jos tämä toimii jonkinnäköisenä vertaistukena sulle, niin tykkää videosta. Ja hei, nähdään ensi viikolla taas. Moi moi!